Siinä oli äsken toi toinenkin tuolla. Toinen tuossa takapistimässä tai mikä se sitten onkin, niin se oli tuossa yhden sementin päällä. Se pystyy käyttämään niinku kahta tuommoista takapiikkiä tuossa. Saattaa toi tuuli vähän nyt heitellä tota. Ja taas mennään uudestaan. Uskon nyt, että sä sitä rikki saa. Vaikka kuin yrität.